Kasperi Kapanen puolestaan on jo jäällä tässä Jukka Voutilaisen ykköskentällisessä. Saipan nelosketjuun on tullut viime hetken muutos. Roope Hämäläinen ei ole kehissä mukana. Robert Jekimovs on ottanut Hämäläisen paikan laiturina Saipan nelosketjusta. Markus Poukkula menee hyvällä se on kyllä, että jos semmoiset ominaisuudet löytyy, niin niitä kannattaa kyllä hyödyntää tämmöisessä liigassa. Mark Lee pelaa kiekon viereen Löfmanille, joka pääsee murtautumaan maalintekopaikkaan. Ja kiekko lippuu lopulta maaliin. Ja onko siinä oma maali kenties kyseessä? Näinkö on, että Janne Kolehmaisen mailla... Tässä nähdään, kun tulee tää poikittaissyöttö, niin tässä Kalpa oma pakki Kukkonen tossa tökkäsee siihen kiekkoon, mikä menee sitten Koskisen syndeihin. Ja sen jälkitilanteesta Kolehmaisen Pörssin voittaja Jere Pulli, joka viime kaudella pääsi jo 16 peliä pelaamaan, mutta oli pitkään loukkaantuneena viime kaudella. Alkukaudesta tänä vuonna tuli hyvin vastuuta, mutta sen jälkeen miinusmerkkisiä maaleja tuli niin paljon, kun seuraava oma maali tulee Kalpalle. 2 omaa maalia, Stefano Giniatti merkataan maalin tekijäksi. Ja just oli sanomassa, mutta se menee Koivistosta sisään. Kyllä, että huono tuuri jatkuu näköjään. Mutta silti joka tapauksessa, että kun tos kuitenkin niin kun nyt maalivahti kun on tos Koskinen paikalla ja nyt tulee heitto tonne maalille, niin Kerman. Saipassa liigauran aloittanut kuopiolaiskasvatti Kalle Kermaana pelaa kiekon päätyyn. Ikonen, Miettinen. Sitten lähtee jälleen Masurin laukaus, no sitten on tähtäimet jo koodillaan. Masur tintaa ylivoima maalin ajassa 18:32. Saada nähdä tätä laukaisuhetkeä missään vaiheessa. Kalpa kaventaa 1-2 Masurille. Jo 7. maali tällä kaudella puolustajalle. Erittäin kova maalimäärä tässä vaiheessa, kun kausi on hieman yli puolen välin. Ensimmäisellä Kalpakaudella Masur ei turhaan sulje niitä, vaan heti löytäisi siitä viereltä puolustajan rohkeasti pudottaisi kiekon sille, niin silloin se tavallaan ne kerrat, että se edut oman pää aloituksiin vähenee huomattavasti. Junnilan loistava veiny ja kiekko maaliin! Jyri Junnila, rohkea, luova peli, yhdellä yhtä vastaan, et lähde ampuu jaloista, vaan oikeasti harhautat ja sit vielä sen jälkeen oot kaatumassa, niin tommonen NHL-mainen nosto ylänurkkaa tästä, kaatuu tohon mailaan ja sen jälkeen pum! No se on siellä. Tämä viimeistely on kyllä, upea. Oli Kolehmainen haastattelussa tämän ottelun seuraavalla erätauolla ja haastattelussa myöskin Sami Kapanen. Jekimovs on kyttäämässä, nyt pääsee Jekimovs haastamaan. Niissähän on hyvä 1-1 ja ampuu maalin. Näin juuri. Ja Robert Jekimovs, kauden 10. osuma hänelle. Viime kauden maalimäärä oli 7. Jekimovs, joka toinen SM-liigakausi latvialaisella menossa. Ikähän Jekimovsilla ei vielä paljon ole. Nuorena hän pääsi pelaamaan jo yhdet MM-kisat myöskin Latvian paidassa. Kyllä tämä vertoja vetää jollain tavalla. Katsontakantiin. Veto epäonnistuu. Hyvin pelaa Riekkinen. Sitten on vastustaja Mailan, ei kuitenkaan pääse purkamaan, kun Salcido tulee vastaan. Giliatti, Salcido. Jälleen odottelee Savilahti lailla pystyssä, ampuu kiekko maaliin. Savilahti, ruotsalaispuolustaja 2-4 kauden 4. osumalla. Ainoa paikka, mikä tosta nyt Koskisen niin kuin isosta kropasta löytyi, niin oli tuolla alhaalla. Saipalle rangaistuksia, jos meinaa tulla tasoihin pelissä. No se on yksi tapa, mutta oikeastaan se kaikki tälleen jäähyjä tulee. No siinä on eka paikka. Janne Kolehmainen. No niin, 3-4. Se oli kertakaikkisesti loistava Kolehmaiselta, että ei jäänyt tonne kulmaan, vaan tuli tuohon maalin eteen, minkä takia oikeastaan sai tän. Puoletettua, Kolehmainen päädyssä. Kolehmainen pelaa kiekko Riekkiselle, puoli minuuttia on otteluaikaa vielä jäljellä. Ja Kalpa rynnistelee maalin edustalleen, sieltä Riekkinen yrittää vaikeaa syöttöä, Salminen. Onko Salmisesta taikuroida tästä vielä pelitasoihin ja mikä jottei ole? 20 sekuntia jää varsinaista peliaikaa jäljelle, kun Sakari Salminen. Janne Kolehmaisen maskipelaaminen on noussut suureen rooliin Kalpan pelissä. Jälleen Areenalla, kun Miettinen ottaa todella kovan vauhdin ja pistää kiekon maaliin. Kalpa voittaa tämän ottelun voittovaalikilpailussa 5-4. Ratkaisija on tässä Tommi Miettinen.